Hei, hyvää äitienpäivää. Muun muassa on tulemassa äitienpäivä ja metsästäjä kutsuu kaikki naiset metsään. Paitsi äideillä on paljon tekemistä, mutta minä ainakin aion tulla. Metsästäjä, tulethan sinä nyt tänne sitten puhut kansallekin siitä. Joo, mennäänkö nyt? Mennään. Niin, hyvä. Kiva. Oliko sinä ihan varma, että täällä ei ole enää mitään vaarallista? On täällä minä. Auta. Mä tajuin sut pieneksi. Hyvä. Tässä on vaihtaa. Kyllä se apua. Kyllä se monsteri tekee hirveäntä. No niin. Ja pum ja pum ja pum pum pum. Minä olen kuitenkin tosi pieni. Mitä me tehdään? Ei ole enää. Mä vaan testasin mun pyssyä. Mennäänkö nyt aavikolle? Hyvä on. Mutta eikö me voida palata takaisin sinne studioon? Kohta käydään vielä yhdessä paikassa. No? Me putoamme. Me putoamme studioon. Joo. Auto sattuu. Niin, mutta nyt kansa haluaa, että me astronautti pystyttää nyt meille hienon lipun. Ja Ja hyvää äitienpäivää!